keskiverrokka mukaan pitää niitä peliä tällä hyvässä kelissä. On, on. Vettä on vasta koko ajan. Pallo pois. Pitää
Vastustaja vaihtoehto. Niin. Ja heti kohti vai?
Keskikentät kaatakaa, ei molemmat sinne. Ei molemmat sinne, Minja, Sonja, toinen sinä alempana, välissä. Vielä vähän alempana. Kiitos, nostetaan sinne. Toinen sinne. Sitten ei se yritä palloa pelata työntää. Niin. Ja sitten pientä pitempi on, niin helppohan se on passalla. Ja siitä vaan. Kyllä. Kuuma kehkä kyllä. Vai antako maali? Helppo, viere
siinä vaan. Mennään.
ihmisten joukossa, niin... Kyllä. Alla uudestaan! Säilytetään liian. Mä oon paikassa. Mä oon kapallua.
Kotiossa oli hyvä sanoa. Ei tule kisahan kohti vähän pidon kuvassa. Ihan pientä pitää puuttua. Ylemmäs. Se on ollut koska se euro on sinne. Okei. Ei varmaan, sinä unohtu sen joukkue. Musta piti kyllä ihan puhtaaksi ottaa, mutta meillä on syötä.
mutta minun toivottavan toivottaa heitä. Pela, pela! Jumalilla on vähän pillin juma. Näin muutettiin käystä puristusta. Turhia.